HPK-varakapteeni Jere Innala. HPK:n tie päättyy tällä kaudella runkosarjaan ja viimeinen ottelu on tänä iltana Saipaa vastaan. Miten sä summaisit HPK:n kautta yleisesti? No alku oli tietysti vähän nihkeä, että sitten tässä tosi hyvä loppukiri tuli niin kuin tässä niin kuin lopussa. Että alussa oli vähän tiukassa, tai aika tiukassa 3 pisteen voitot. Että sitten niitä tuli hyvin tässä loppukaudessa ja hyvä kiri saatiin aika. No mitä sitten omalta osaltasi? Upeat maajoukkuet kutsut sitten kuitenkin Jopin postia koronan merkeissä. Miten sä summaisit sun omat? No ihan hyvin, että niin kuin on mun mielestä mennyt, että saanut päässyt maajoukkueeseen ja hyvin. Täällä on niin kuin oma peli onnistunut, mutta sitten tietysti vähän harmittaa se, että joutuu olemaan aika kauan tuossa pois, mutta muuten ihan hyvin. No tänään sitten ei ole panosta itse pelissä. Mutta millaisia tavoitteita tai millaisella tsempillä HPK lähtee tänään peliin? No hyvällä tsempillä, että kivahan se on kausi päättää voittoa, että kaikki annetaan tonne ja tämä on niin kuin viimeinen peli tätä tarinaa tällä joukkueella, niin kaikki jätetään tonne. Sun tarina HPK:ssa on myös pitkä ja tältä erää se tulee tänään päätökseen. 8 kautta HPK-elämää takana ja yli 450 kertaa olet pukenut HPK-paidan pelissä päälle. Millainen Millaisia muistoja sulla on HPK-ajasta? No tosi hyviä lämpimiä, että hienot juniorivuodet takana ja siellä A-junnuissa saatiin mestaruus ja sitten siitä tänne liikaa ja hienoja kausia ja sitten täälläkin mestaruus, niin tosi lämpimät ja hyvät muistot. No varmasti haluaisit tänään pelata vielä yleisön edessä ja se nyt ei ole enää hetkeen ollut mahdollista. Millaisia terveisiä sä lähetät sitten sinne TV-vastaanottimien ääreen? No että olisi hienompi olla just, kun olisi mökki täynnä, kun todella hienot ja lämpimät fanit täällä ja pitää aina Mekkalaa, että terveisiä sinne toivottavasti ensi kaudella täällä mökää ja ääntä. Kiitos, että sen tiepeli. Kiitos.